Moikka vaan kaikille! Ja pari viikkoa sitten tai viikko sitten en odottanut tekemään tätä videota, mutta joo. Mun oli tarkoitus tehdä siis erittäin erilainen video tämän tilalla. Eli esitellä meidän koiranpentu teille. Ja ei ole mikään clickbaitti, vaan joo, meidän piti koronan takia luopua meidän 4 kuukauden ikäisestä koiranpennustamme, Dieselistä. Ja mä ajattelin tämän videon tehdä niin kuin vasta varten oikeastaan, että en mä tiedä, koska mun oli justiinsa niin kuin tämän seuraavan videon aiheena oli tarkoitus olla niin kuin Dieselin tai meidän koiranpennun niin kuin esittely. Tai niin kuin, tässä on meidän uusi perheenjäsen. Mutta sitten me tultiin siihen lopputulokseen justiinsa siinä vaiheessa, että meidän pitää etsiä meidän koiralle uusi koti. Ja mä kerron kohta, niin kuin, että minkä takia. Mutta ekaksi mä voisin laittaa pari kuvaa tähän, että tiedät kuka Dieseli on, koska varmaan moni ei ollut siitä edes tietoinen. Ja me saatiin Diesel siinä helmikuun alkupuolella, se oli siinä toka viikon suunnilleen kohdilla ja se oli silloin 8 tai 9 viikkoa, en ole varma enää. Ja Diesel oli siis Mechelin Herder täällä hollanniksi, eli Belgian paimenkoira ja sitten niitä on erityyppisiä, niin Malinois. Ja nämä on tosi paljon, niin kuin tämä koirarotu on tosi paljon käytetty poliisikoirina kanssa Amerikassa ympäri maailmaa ja täällä hollannisenkin kanssa. Ja se on niin kuin vähän niin kuin miten parhaiten voisi kuvailla, niin kuin jos joku ei tuttu tämän lajin kanssa, niin on tämän rodun kanssa lajin. On, että se on niin kuin lyhytkarvainen saksanpaimakoira vähän niinku. Ja nämä on siis tosi niin kuin, intelligent, mikä tää on, tosi viisaita koiria ja oppii tosi nopeasti. Tämä me huomattiin kanssa erittäin nopeasti, koska oli, ei ollut vielä silloin sisäsiisti, että pissasi vielä ja kakkasi vielä lattialle, mutta se oli niin kuin, viikon sisällä oli täysin sisäsiisti, mikä tää oli väärä sana varmaan, mutta ei kai haittaa. Ja muutenkin, niin kuin, että oppi tosi nopeasti juttuja. Ja nämä koirat siis tarvitsee, ne haluaa työskennellä. Ja niin kuin tiedätte, niin minä ja Steffi ollaan kummatkin kotona, joten mä niin kuin tietoisesti lähdettiin tähän juttuun sillä lailla, että okei, meillä on niin kuin sille tarpeeksi antaa aikaa ja niin kuin, että me voidaan treenata sen kanssa tarpeeksi, koska muuten näistä voi tulla aika ilkeitä koireita. Dieseli, niin se tykkäs kanssa tosi paljon siitä justiinsa, että sait niin kuin työskennellä Steffille, Steffin kanssa ja sitten niin Steffi tykkäs kanssa siitä kauheasti. Mutta sitten alkoi tämä korona, hirveys ja koronan takia, niin täällä Hollannissa tämä tilanne on vielä, mä en tiedä miten Suomessa, että tuleeko siellä vielä normaalit hoidot, meneekö se niin jatkuuks ne. Mutta täällä Hollannissa ainakin sairaalat, niin täällä on vieläkin tilanne se, että suunnilleen, no siinä 140 kuolleen, niin pinnoilla ollaan suunnilleen joka päivä. Niin sairaalat on täynnä niin koronapotilaita oikeastaan ja kaikki normaalit hoidot, niin ne on oikeastaan peruttu. Tämä Steffi on kipupolilla, tai täällä kutsutaan kipupoliksi, niin potilaana ja siellä hoidossa. Ja se saa aina noita pistoksia selkäytimeen. Ja ne on niin kuin, ne auttaa sitä kipua niin kuin poistamaan. Ja ne on vuodenvaihteesta lähtien, niin ne on löytänyt semmoisen niin kuin tai semmoisen niin kuin hoidon, mikä oikeasti auttoi. Eli Steffi on ollut nyt niin kuin melkein jopa kivuton. Tai on niin hyvä kuin vanha. No ei ihan, mutta siis sillä lailla verrattuna. Ja sitten sen piti saada sen johdosta, niin se tuli tuohon toista. Tai se olisi saanut niin kuin leikkauksen tämän kuun lopussa oikeastaan. Tai olisi niin kuin, niin. Se olisi tämän kuun lopussa tai ensi kuun alussa, niin se olisi pitänyt leikata. Ne olisi pitänyt sitä leikata, että se niin kuin tilanne olisi pysyvä ja laittaa semmoinen tahdistin selkään, mutta joo. Mutta nyt tämän koronan takia nämä, sekä ne pistokset ja sitten se leikkaus, ne on kummatkin peruttu ja siitä ei ole minkäänlaista tietoa, että milloin
milloin se on niin kuin, milloin niitä jatketaan tai milloin se tulee niin kuin uudestaan. Niin, milloin sen aika on tulla sinne niin kuin hoitoon. Eli se niin kuin syy, minkä takia meidän piti päättää, minkä takia päätettiin, että luovutaan tai että meidän pitää etsiä sillä uusi koti, oli, että Steffille siis ei saanut niitä hoitoja enää. Ja sen takia siis sille sen olo meni huonompaan ja huonompaan kuntoon. Eli se pystyi vähemmän treenaamaan ja kävelemään ja niin kuin ole... Niin kuin tekee juttuja Dieselin kanssa. Ja sitten mun nyt varmaan, tai niin kuin eka ajatus oli, että okei, että mä ottaisin niin kuin tämän treenauksen mun niskoilleni, tai siis sillä, että mä niin kuin keskityin siihen enemmän. Mutta se ongelma, että me oltiin niin kuin tämä asia, koska me oltiin hankittu Diesel siis ennen kuin tämä koronasysteemi alkoi, niin mähän on raskaana ja mulla on laskettu aika siinä syyskuun puolessa välissä suunnilleen, niin siinä on se ongelma, että me oltiin niinku laskettu tämä tai niinku mietitty tämä juttu sillä lailla, että Sefi saisi sen leikkauksen nyt niinku tässä kuussa tai viimeistään ensi kuun alussa. Siitä on 2 kuukauden toipumisaika vähintään, että ei pysty oikeasti tekemään yhtään mitään, koska se on tosi aika kova leikkaus. Ja me oltiin sillä lailla niinku ajateltu, että koska Diesel oli tosi hyvä koira, mutta sen niinku kanssa toi ulkona se oli vähän vaikeampi, etenkin niinku täällä lähialueella. Että silloin kun mentiin, niinku, että se pystyi vapaana kävelemään ja pystyttiin niinku sillä lailla, niin siinä ei ollut mitään ongelmaa, mutta täällä niinku lähellä niin oli vähän väärät niinku stimulaatiot sillä. Ajatus oli siinä vaiheessa, että sanotaanko, että Steffi saa vaikka sen leikkauksen sit 1,5 vuoden päästä. No. Silloin joko mä oon niin kun just synnyttänyt, no mä en nyt ole laskenut 1,5 vuotta, mutta suunnilleen, niin joko mä oon niin kun viimeisillään raskaana tai sitten meillä on vastasyntynyt. Ja sitten mun pitäisi tarkoittaa sitä, että mun pitäisi Steffiä hoitaa, koska se on toipumassa siitä leikkauksesta. Mun pitäisi ottaa Chloista, pitää huolta jotenkin siitä uudesta vauvasta ja siitä koirasta. Ja... Niin, koska tää ei ollut mikään sylikoira, että on sillä, että okei, mennään kävelään pikkulenkkiä, tai siis mennään kävelään kunnon lenkki, ja sitten niin kuin asia on kunnossa, vaan tää tarvittiin niin kuin koko ajan niin kuin semmoista stimulaatiota, ja koko ajan sun pitää niin kuin sen kanssa hommissa, niin se tuli, niin kuin me tajuttiin, että siitä tulee mahdoton tehtävä, etenkin kun meillä ei ole mitään tietoa, että milloin niin kuin tullaan Steffiä auttamaan, tai näin. Ja muutenkin, niin kuin, niin... Me ei vaan niinku nähty, että miten meidän pitää tämä tilanne hoitaa, jos tämä niinku on tällainen. Eli siinä niinku koronalla oikeastaan syynä, että minkä takia meidän piti luopua siitä, että niin, tuli vähän vaan niinku aikataulun kannalta oikeastaan mahdoton juttu. Ja pitää sanoa, että se oli tosi vaikea päätös, että minä ja Chloe itkettiin täällä silmämme ulos, tai siis silloin päästämme. Ja Steffi ei itkenyt, mutta siis se ilmaisi kovasti, että miten, että niin, se oli sen kaveri. Se oli, eikä silloin koskaan ollut kanssa. Meillä on ollut enemmän koiria. Meillä oli siis Buster aikaisemmin, mutta se sanoi kanssa, että mulla ei koskaan ollut semmoista niin kuin yhteyttä koiran kanssa. Ja sama oli, että se oli niin, kyllä niin viisas koira ja näin. Mutta. Sitten me myytiin siis Dieselin niin kuin tämmöisen... huutokauppa tai semmoinen nettimarkkinasivuston kautta. Ja me oltiin ekaksi vähän peloissamme, että kun se oli 4 kuukautta vanha, eli meillä oli se pari, just niin kuin 2 kuukautta, tai vähän vajaa, no just 2 kuukautta mun mielestä oikeastaan, niin me oltiin vähän pelotti, että onkohan siinä niin kiinnostus. Ei sitä varten, niin kuin, että eikö kukaan ota sitä, mutta siinä mielessä, että jos ei ole tarpeeksi kiinnostusta, niin ei pystytä valita sitä hyvää kotiin, koska meillä on tosi tärkeää, että se menee kyllä hyvään kotiin. Kun Diesel oli osas niitä temppuja tai niitä komentoja jo niin hyvin, niin oli todistunut, että on viisas koira, vaikka olikin vähän, ei vaikea, no ehkä haastava luonteeltaan. Että siinä oli kyllä, että sun pitää olla sen kanssa niin kuin tehdä töitä ja että se oli niin kuin dominoiva. Niin, että tämä me laittiin kaikki siihen ilmoitukseen tosi selkeästi. Mutta koska siinä oli niin kuin silloin tämä kova työtrifti ja sitten sillä tavalla, niin että osasi paljon ja me sekin ilmoitettiin, niin siinä oli tosi paljon oli kiinnostuneet ja tosi niin kuin nopeasti. Ja onneksi niin Steffille niin
otti yhteyttä yksi mies, jolla oli itsellä niin kuin 2 viikkoa sitten, sitä ennen oli joutunut lopettaa koiran niin kuin iän takia. Ja muutenkin, että hänellä oli ollut ennen, niin oli ollut kokemusta näiden Saksan paimen, tai siis ei Saksan paimen, vaan paimenkoirien kanssa. Ja se oli meille kanssa tärkeää, että niin kuin, että tajua, että mihin aloittaa, koska se on aika, voi olla haastavaa, että koska se on jotain ihan eri tyyliä kuin kun tietyt muut koirat, että näillä on niin paljon sitä, no erilainen luonne, sanotaan näin. Mutta joo, eli löydettiin hyvä koti, ollaan saatu videoita sieltä, ja siellä menee onneksi kaikki hyvin, dieselikotijutu tosi nopeasti ja näin, joten. Ja he olivat tyytyväisiä siihen, että olivat tyytyväisiä dieseliin. Ja sitten kun tämä korona on ohi, niin sitten mennään kanssa, saadaan mennä käymään siellä ja katsomaan, ja sanomaan moikka dieselille ja tällä. Mä voisin laittaa nyt tähän, niin kuin, että mikä videoklipin, että mitä niin kuin diesel osasi. Yeah. Diesel shit. Good job. Af. Good job. Af. Af. Blijf. Good job. Blijf. Shit. Good job. Naast. Good job. Diesel volg. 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 Goed zo. Volg. Goed zo. Zit. Zo, af. Goed zo. Blijf. Zit. Goed zo. Naast. Goed zo. Af. Goed zo. Blijf. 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 Hier. Goed zo. Naast. Nee, die zo naast. Goed luisteren. Goed zo, jochie. Goed zo, hè? Joo, ja siinä oli niinku, että minkä takia meidän piti luopua meidän koirasta. Se oli tosi vaikea päätös, mutta oli kyllä sillain niinku, että kun me oltiin tehty se päätös ja diesel oli lähtenyt, niin oli semmoinen olo, että okei, että tämä oli se oikea päätös, että niin, oli huojentunut olo, että oltiin järjestetty tämä tällainen. Että joskus ne vaikeat päätökset on justiin se niitä parhaita. Tai parhaita. No joo, ja sitten mä halusin vaan päivittää teitä, että kun mä olin Instagramissa ja videon, tai siis laittanut pari kuvaa dieselistä, niin sitten, että jos joku oli niitä nähnyt ja ihmetellyt, että missä, mihin koira on mennyt. Ja muutenkin mä halusin vain jakaa tai joten kun mä halusin justiinsa niin esitellä, että tässä on meidän koira, niin siitä videota ei koskaan tullut, niin mä halusin kuitenkin kertoa, että tämä oli tilanne ja tämä tapahtui. Mutta kiitos kaikille katsomisesta ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!